at the south. This is Charlie 10, all squads. Check the map. We have marked the rally point for our platoon. Once we have landed on the beach, move out to the rally point marked on the map, and we will rendezvous there. Juuta vasta, me oli siellä ulkomaalaiset puolella. Me kysyttiin niiltä, galaksilla on ketään humalassa. Onkohan toi Alfa vai Bravo? Sitten se yksi vastasi, että kyllä heillä pelaa yksi, jos on suomalainen. This is Charlie 10. Everybody stand by. We have Bravo platoon passing us on the right. Get ready to move out in approximately 30 seconds. Nyt menee toi Bravo joukkue ohi tuosta meidän... Okei, tyrppuripuolta. Kyllä. Starboard. Se oli hyvä se Traden selitys, että siellä on se ohjaus. Joo, Styrboard, silloin kun oli noin perämelat. Niin, niin siitä mä muistan. Pitää vaan miettiä vielä se esimerkki. This is Charlie 10. Ihan niinku luonut. Let's move out. Let's follow those boats on the front right towards our north. Let's go! Jalla pistää ne. Mä näin lentää volttia ympäri nää volttia. Ei, ei oo trimmiä tässä käytössä. Charlie 1 has eyes on the village. Bummeri, tee säkin sen vittu fiksasi, tulo alas. Charlie 10 copies, get a bearing towards the village. Mä oon täällä perään oikealla, eikä mulla vaatteita mukaan. Ei. Vittu se on kyllä paska. Mä tuodaan edes. Mistä se tulee? Tää on joku vanilla, joku bugi. Idiosta. Kiikoreissa kai näy mitään. Pää tulee huono olla. Meitä kun VR:stä teki nyt tätä. Mennään tosta kallioitten välistä ylös. Ei räjähä, ei räjähä, ei räjähä, ei räjähä. No niin, punainen. Wait for me to... Menkää Charlie 1 has landed. We'll go between the big rocks. God save the Falcons. Charlie 10 Roger, all squads. North, northwest. Jatketaan vestiin mäkeä ylös. Jatketaan meikä ihan ylös asti. 50 metriä vestiin ylös, punainen kärkeen. Onko mä? This is Charlie 10. Instructions for squads. Charlie 1, your task is to move to point Zulu 6. Do you copy? Zulu 6, copy. Charlie 2, your task will be to move you to Zulu 5 position and find a good firing position facing northeast from there. Do you copy? Bummeri. Yeah, Charlie 2 copies. Charlie 3, this is 10. Your task will be to also move to Zulu 5 and you will place your squad on the left side of squad 2. Do you copy? Ja suojataan pohjoiseen. Charlie 3 copies, Zulu 5, left squad 2. Over. North-northwestin, mennään tämän harjantaren toiselle. 10 copies all and all squads report in when you are in position. Charlie 1, Charlie 10, your task is to head to Yankee 7 and set up a base and fire there. Do you copy? One copies. Okei, nyt saatiin lupa mennä Yankee 7. Mennään punainen edelle. Either Yankee 7 or Yankee 6. No me mennään tuolta kautta. Eli sininpunainen menee tonne Jenki 7:lle. Suojataan niitä tästä näin ja mennään sitten perään. Valkoinen halli vaan. Valkoista hallista oikealle puolelle vartiotornit vihollisen taistelijan. Charlie 10, this is 1, we are now engaging enemies at inside air station mic 26. This is Charlie 10, be advised, close air support incoming to the objective area. 10, I continue, after the CAS attack, Bravo platoon will start moving into the objective area. Pistäpä F2 pitää. Saat yhdessä. Vasemmat suuntuu.
Alkoiko nyt? All right. Nyt näkyy. Hyvä. Sama tormi vasen puolissa. Mies 4 vapaasti piti kohteita itselleen ampuu. Then copies. Everybody be advised. Bravo platoon will be moving into the objective area now. Tiedot kaikille. Bravo aloittaa hyökkäyksen kohteelle. This is Charlie 10. Continue suppressing the objective area. I will tell you when to stop firing at the area. Charlie 10. All squads, when ready, give us this rep. Mä otan vähän tonne oikeemmalle, niin ei ole samassa kanssa. Charlie 10, this is one over. 10. Charlie 1 is still at the ridge line between Yankee 7 and the Yankee 6. We are full strength. Ammunition is about 50%. We have only contact now towards the November 2 enemy. Over. Ne vihut lähtee taaksepäin ja savuuttavat. Mikä vihu? Se November 2, mitä on. Charlie 10, Charlie 3. Ehkäpä täytyy. Joo. Yeah, Charlie 3 is still one man down from that disconnect. We're green on ammo, but we're starting to lift our fire, so we don't burn through to the yellow. Break. Vieläkö myö räiskitää jo? One of my guys, time now, has spotted a vehicle moving to the north of us. Break. Ei räiskitää enää. Ei säästellä ammo. Position November 1. Yeah. 10. Copies. This is Charlie 2, do we have November 1. Have friendly elements moving in all the stuff? Are we expecting friendly on the north? Sun kohteelle ei ammuta enää. Then we should have friendlies at the November 1 or 2 areas, but there might be friendlies at the north side of the objective area at this point. Copy laittaankin näköjään. Copy that, we just spotted a truck and several foot mobiles by November 2. Joo, ainoa vihollinen tällä hetkellä nyt on November 2 savulla tuolla pohjoisessa. Joukkue lähtee nyt hyökkää November 2. Mä sanoin, että meillä on nyt niin hyvät support-asemat tästä, että me voidaan tukea muita. Eli 2 ja 3 lähtee nyt meidän ei November 2. Lähdetään sitten niiden perään. Meidän end stage on sitten November 2. Länsimmäinen ryhmä. Okei. Tää kiirtää vaan tuo miino tästä, ei vahingakaan eksytä sinne. Joo, pitäis ottaa joku kiintopiste, mistä pystyis mennä suoraan norttiin. No toi 163 mäki kohtaa helppo nähdä. Siitä kun mennään siihen, niin sitten me nähdään se miinakentän raja. Näytätkö kartasta? Tossa noin, toi oli helppo tunnistaa toi kohta. Ja noin metsän kärjet tuolla. No tosta noin kyllä. Okei, joo. All squads, make sure you do not walk into the minefield. It's marked on the map. Should be on the left flank, the western flank. Do not cross that. This is then Charlie 2 has lost the squad leader to a mine. So they are getting a new leader at this point. Charlie 3, still maintain your position, wait for squad 2 to arrive. Charlie 2 ryhmäjohtaja kuoli miinaan tiedoksi. Yeah, Charlie 3 copies, you found the defensive position. Out. Löytyy se kuollut jättäkivääri 10 metrin päässä. All squads stand by for the attack order. This is then, we will crest the hill, set up a base of fire, engage any enemies we see at the crest of the hill or further ahead. Squad 1, your task will be to cover the west flank and provide a base of fire from there. Charlie 2, you will also provide the base of fire, and Charlie 3, your task will be to capture the objective if we have cleared the area of enemies from the base of fire. Break, break, there is mortar coming towards November 2. But one is ready to do the attack. Done. Northeast, east. All squads. Joo, niin se on se. Let's crest the hill and set up the base of fire. Niin mies 4, kato varovasti ryömi siihen harjanteelle ja yritä katsoa tonne ristiin tonne eastiin päin. Sitten, älä mene skylinaan pohjoiseen. Nyt
hei, nyt mennään yli tästä näin, niin ei nyt itseään tappaa, mutta muutkin menee nyt yli, niin mennään samaan aikaan. Ja Norttiin tähystys. Mennään tuohon mäen päälle ja Base of Fire pohjoiseen. Saanko mennä suoraan tuohon 192 kivikko, tuossa voisi olla jotain suojaa. Saan, kyllä, juu. Me levitetään sinne vasemmalle. Norttiin istissä auto, se pitäisi saada panokselissa. Norttiin istissä auto. Joka me mennään varmaan. Joo, mennään. Ei mennä sinne linnoitteeseen, se on spotattu kuitenkin. Bummerin partio North North Westiin. Mennään tie yli ja siinä on joku kiviasema. What 10 this is 3? 10. Threes managed to reach that fortification without encountering any resistance. There's one times KIA op 4 and a box of explosives. Ten copies. Be advised, November 2 position is easily spotted by the mortar, so don't stay there for long. Ihan se ajoneuvo north-west. Affirm, clear the area, it might be rigged with explosives. And set up on the eastern tuli flank. Tuli vapaan. Sinne. Älä sit noin savun taakse ajasta tietä pitkin eteenpäin. Charlie 10, Charlie 3. 10. That crate might have been, this might have been a mortar position, there's smoke rounds in that crate. 10, roger. Heitintä maalitetaan just tuohon meidän itäpuolelle. Joo, mä sanoin, että tulkaa pois sieltä linnoittaa, että se on niin helppo maali. Charlie 10, Charlie 3, we're taking direct to the fire. Mä puolet sieltä pois, siinä on kyllä hyvä suoja. Sirpa laitoi. Portari tuo viereen. To all Charlie units, pull back to LC Victor 1. I say again, LC Victor 1. One copies. Tuo Mondi. Bummeri. Kerro. Otetaan irti Altset Victor ykköselle, eli mennään Southeen mäen taakke ja sieltä sit sinne taloille. Siellä on varmaan heikko kuljetus tullut. Vihollisen ryhmä, November 5. November 5 kuitti. Otetaan Southeen irti. Parti on tapo, kun hampas nyt. Koita no. Kävellä, se on saatu splittipaikka. Okei, okay, tapetaan se pois. Avaat okay, tulikokokot valan. Se on haavuttunut se paikka itselle tuolla. Missä se on? Savu oikealla puolella alhaalla laaksossa, northeast. Send this is one. Ampuuko se koko? We will first open fire towards enemy squad at November 5 and then we will take off. Missä savu vasen puoli vai? Savu oikee puoli. Then roger. Sitten kun olette ammuskellu, niin sitten irti saattiin mäntaan. Juoksusimulaattori. Joo. Tässä voi olla juo kaljaa parempi. Sitä se Falklandi oli. Märissä saappaissa juostaan täällä. This is then all squads when you have your men in position. Squad leaders will come for a briefing in the white two-story building, second floor. One copies. Okay, and... Kato tota Cyberfield. Suojaa! What was that? Mortar northeast. Incoming. On top of the hill. Okay. Incoming! But yeah, I think let's we will continue the brief, please, everybody. Just stay... Mine, in cover. Tuleeko mortaria? Off the state duck. So, once we get to the LC, squad 1, your task is to secure the south side. Do you understand? South side, copy. And squad 2, your task will be to secure the west side. Where is this side? Was that for part of this briefing? LC Victor 3. LC Victor 3. I know the place. Aika jännä, että niillä puolustajilla on varaa tälläkin hetkellä ampua tänne selustaan heitin. Aika jännä, että Falklandit on näin roskainen paikka. Alfa ja Bravo on tällä hetkellä oli tuolla jossain menossa. Katoppa muuten tässä mun saappaan kohdalla lehti. Breaking news. Mysterious disappearance of all furniture. Niin se on arma. Vanha arma vitsi, kun se oli aikana hirveen halva, että miksi kaikki huonekalut on hävinnyt taloista. Ai niin, kun ei ollut konetehoa ladata. Niin. Transported to Elsit Victor 2. Elsit Victor 2. Oi, nice.
Miksi me sinne mennään? Nyt viedäänkin ihan sen Victor kakkoselle. Prepare for boarding for helicopter, please copy. One copy is ready to board and be transported to joo, Victor 2. Joo, mä mietin samaa, että minkä takia mä et sinne heitetä. Onko se nyt kilolta käsin? Joo. On. Sitä on verkostunut. Kato turvallinen rata. Sanotaan näin, että jos mä ottais kävelty, niin mä ottais perillä jo. One and two. This is 10. Stand by to board the chopper. As soon as it lands, just get in the chopper. And rearm inside the chopper. One. Se tulee saman tien keskityksen askeen, kun se tulee vähän kiire. Okay. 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 Ykkösen miehet seuratkaa. I am, and I was in the chopper and the chopper took off. 1-5, you are in charge. Yritetäänkö se taas samaa paikkaa? We need medics, let's... Third button. Saa vielä, että oltais käveltu perillä jo. Joo joo, se on viski kolmosa. Onko kaikki punaista kuvaan? Mies 4 ja kippe. Three, this is 10. How many men do you have left in your squad? This is 3, we are 7 strong at this time. Alright, listen. 10, ack. Cypher? Yeah, I need to go AFK, like, yes, Nelly, at the level. I'm gonna leave my radio in the chopper, can you check the map and type 2 until that night? Go. No, niin kun mies 4 hyvys, niin kaikki on... Charlie 1 is on board. The next strike. Ykkösen miehet, me ollaan menossa LZ Victor 2, kun jalkaudutaan, menkää pohjoisen suuntaan, me ollaan pohjoisempi ryhmä. Charlie 2 lead. Hey, your squad will set up on the Charlie. Once we disembark from the LZ, your squad will be the southernmost squad. You will move on the left side of squad 1 on the south side. Copy. Copy. We'll try to and we will be moving directly west. Not my problem. I'm already in the chopper, but roger that. Towards Q4. Yeah. Copy. Valmistautukaa. Charlie, do you remember south? Or, I said, that means staying, stay on the south side. Kilo, Charlie.
Right dismount. No, the way about. So, let's go. Sierra. No, vähän norttia, sit käännetään vesti. Bummeri partio pohjoiseen. Charlie 1 and Charlie 2, this is 10. We will start moving to northwest, Lima 1. I'll copy. 1 copies, Lima 1. Charlie 2 copies, Lima 1. This is 10. Apparently Alpha Platoon has reached or is close to objective 5, so they are in a firefight west from Lima 1. Siellä on Alpha tulitaistelussa meneillä. Se on ihan hyvä, me päästään varmaan aika vapaasti sitten menee. This is 10 to all. Maintain movement towards Lima 1. Let's keep moving, guys. The one is now at the northernmost edge of the map, northeast of Lima 1. 10 copies. Keep pushing to map reference point 160 and stay on the east side of that clearing. Mikä suunta? Tuolla suoraan kalliolla. Kun tuut vähän oikean, niin näet. 280. Joo. Ja jatketaan vielä Pestinorteissa. Possible enemy contact at Lima 2 rocks. We are advancing there from the east. 10 copies. Charlie 10, Charlie 3. 10, send it. Charlie 3 has reached reference 156 on the road. 10 copies. Start pushing northwest. Try to set up on the southwest side of Lima 2. Charlie 3 copies, southwest side of Lima 2. Se voi olla sitten myös omia. Charlie 2 to 10. Send it. Charlie, check your fire. At Lima 2 is Charlie 1. I appear to have fought loss entirely the too far ahead, so we're currently on the west side of Camp Rogaine, or Alpha Game, sorry. 10 copies. Go north to reach the road. You should be able to find squad 3 there. Hmm. Link up with them. I believe we have found them. We're trailing behind at the moment. And 10, like squad 1 said, everybody check your fire PID targets. Charlie 10, Charlie 2. 10. Correction, we are Charlie 3. We are to the southwest of Lima 2 right now. We're holding here. 10 copies. 3, this is 10. Are you on the left side or close to the road at this point? This is 3, A-firm. We are left of the road but almost practically on top of it. 10 copies. You are pretty exposed right now. Find a better spot somewhere. Copy, we're in contact with getting to the rocks on northeast. Send this one. 10. Northwest of Lima 2 at marker 164. We had enemy contact. 4 enemy dead. I am finding out how many my guys died. This is Charlie 2 taking water fire up on the road. Not sure if we're driving like that moment. No niin, Konsi. Yes. Me käy. 2, this is 10. Joo.
Tuossa oli joku vihollisen ryhmä tapettuna tuossa, niin yhden jälkeen tapettiin se. Nyt on seuraava vihollisen pesäkin puolella samaan partiolla. Joo, se on tiedossa. Meidän pitäisi ottaa silmät sinne nordille. Okay. Your squad also start pushing towards here on 5 to the northwest. Link up with squad 3, they are attacking there right now. Joku ammuslaatikko. Tää. Se on niin e-pyrstiä. Oletko sä nähnyt yhtään meidän kuvalle? Että... Joo. En oo meidän kuoli, meillä kuoli. En, mulla on kyllä hudissa kaikki. Joo, SMF, se on eri. Okei. Tentis is one over. One is at full strength. There was a previous firefight, we went over it. The friendlies who had died were not from my squad. We are now at the 120 marker, watching west. 10 copies. 1, this is 10. Your task will still be to provide that base of fire for the other squad's advance. How copy? Good copy. Kopteri ampu. Saat putsat tuota kalliota myöten varmaan aika hyvin. Mennään vaan, joo. Punainen partio, northwestin kalliota myöten. One. Leveessä rintamassa, leveessä. Start pushing forward northwest. Mies neljä ja hammeri oikein laita ja skippeä, katsotaan mennään vasemman puoleen sit kive. One, this is ten. One. Ten. Set up at mic one. Your squad will be the southernmost squad. Mic 1, southernmost, watching west, I presume. 10. Yep. Jatketaan mic 1, ollaan eteläisin ryhmä siellä. This is 10, when your squads are in position, give me a sit rep, whenever ready. 1, sit rep. One is at mic 1, full strength, ammo situation is yellow. Over. Then I read you. Ten, this is 3, situation is as follows, break. We have 1 KIA and disconnected and 1 MIA, break. We are yellow for ammo, break. We are slightly to the northeast of mic 1, over. 10, copy. Sorry. Konjiks tuossa southwestissä kaukana liiket. Joko siinä 4 korrupias? Ei, joku. Ah, niin ne pankki. 4 jatka. Olisiko toi niinku mic 5? Mic 5 etelänsä tiellä. Hajauttakaa, hajauttakaa. Disperse, disperse. Ten, this is one. Ten. One observes enemy patrol south of mic 5 on the road, watching us. Rattaa auki. Juu. Vihollisen kaksi ryhmää sekä ratkonekiväärin ryhmittynyt puolustukseen tuohon radiomaston itäpuolelle. Kaksi ryhmää. Kaksi ryhmää. Okei. Okay. 10, this is one over. 10. Also, one has spotted 2 enemy squads and heavy machine gun west, east of Charlie objective 9 near the radio mast. Over. 10 copies. Platoon, stand by for orders. Charlie platoon lead, orders are as follows. We are moving west to Charlie objective 8. I think it's safe to expect mortars there soon. Oh yeah. Charlie 1 will actually, be yeah, base of fire and Charlie 2 and 3 will move out. How copy? Okay. One copy. Are there any? At 2 and 3, this is 10, how copy? This is fantastic. This is 3, say again over. Cox, then your task. West, squad
objective A. How copy? This is Gray moving west of the squad 2 to objective 8. Over. And one is currently in contact to west. Then copies, one in contact. Two, this is then, did you get the last order? Kukas tää on? Se on Charlie Kolmosen kaveri, se tarvii medikkiä, mä käyn etsiä itse. 1-5, this is then, please find squad 2 for me and pass the order. Tuossa on siellä torsossa vuotaa. Charlie then, Roger, I will try to find... Haasitaan on CPR. Roger, and when you find them, stick with squad 2 and stay with the assault. Bummeri, ootko kuulo? Se on tuo masto alla. 225 tulee tulta. Tuonne traileri ammun. Levittäkää. Skipi levitä. Jos masto alla. Keskittäkää tuolla lähempää viholliselle. Hei nyt. Antakaa se radio. Levittäkää. Emme voi olla yhden kiven ympärillä koko ryhmä. Masto alla. On se kaavattu. Joku osu. Avutan se, kun se yritä ryömittua. Joo, mä tuun. Men vasemmalle päin, se ampuu sinua oikealta. Mortar! Kaivaa tuu kaikki vielä. Kaivaa, kaivaa, kaivaa! Niin me tähän kuolla. Eikö, se on hyvä suoja, niin ne ammu tarpeeksi, eikä ne hajota tarpeeksi. Mut eteenpäin pitäis kyllä mennä. Katotaanpa onko se jotain tuliasemaa, mihin me päästään eteenpäin. Mä paljon. Mä näkään eteenpäin. Splint, eteenpäin. Send to all squads. We are attacking objective A. Time now. One copies. Muut hyökkää objective 8, meidän pitäis tukea tästä. Kippö, mies 4 hankkeutta kunnossa. Joo. No niin, Bummeri kunnossa. Onko se jo valmis? Tulee valmis. Kiitos. Älä kuole. Menkää nyt maahan, tuo mortaria. Hei. Kassi video. 10-3. Mitä muita haavoittunut? Konsi, Bummerin partio menee vestiin eteenpäin, me päästähän. Muut ryhmät etenee, meidän pitäis tukea. Sulla on jalka veressä. Sulla on jalka veressä. Splinttiä tulee, pysy paikalle. Pääsi kohi. Kiitos. Toi se bummeri. On se mikä vittu meitä lamauttaa tuolta. Se on niinku mikähän asema tuonne on. Bummeri hei anna. Saipa parantaa sitä. Missä Bravo se nyt on? Objektiivi 8 on vihollisen ryhmä, joka pitää skopterilla lamauttaa tai jolla. Toinen ryhmä on sillä radiomastolla siellä Charlien objektiivi 9. Niihin kahteen kun sä skopterilla iskut, niin me nähtis vittu sieltä me pääs hyvin eteenpäin. Bummeri OK. Alatko vielä morfiini? South east from your position. Are you sure it's enemy? This is 3, wait 1, I believe I saw enemy, I see friendlies, it's now wait 1. Radio truck, come in. Yeah, be advised, wait 1. Sorry, I'm getting about additional messages, I'll get anyone back to you. Anyone hear me? This is Dan, we hear you, who is calling? Dan, this is one, over. Dan. One is being pinned by mortar fire, squad still at full strength. Dan copies, are you able to advance to the west? I can advance, I was ordered to support. One, this is then, begin advancing west and use your own main fire for your own squad. Okay. Bummeri. Se meni jo tuonne. Vestiin. Joo. Joo, mennään. Onks sininen? Mä käyn oikeas. Joo, kiitos. One is now at mic 3.
10 copies, 1 at 5-3. This is 10. Send it 10, over. What is your approximate status? We are just finishing with casualties from a mortar round. We're proceeding to move west now. Break. We're trying to coordinate with 2 of our movement now. Then copy. Get by. Squad 1 has reached Mike 3. Then copies, it doesn't matter, we just need more rifles and we need to keep pushing forward. Roger, out. Päästäänkö Bummeri eteenpäin? Ei päästä. Joo, kyllä mä pääsen. Vesti voitais mennä. Nordikalta pääsen. Mä Nordin kanssa. Ei vitsi. Mä ammutan mut kyllä. Ei pitäis päästä myös voista. Vähän huono päästäks. Joo, tää on paiskemaan sieltä se. Kiitos. Kiitos. 10-3. 3, this is 10, send it. We're advancing into objective 9 now. 10 copies. Ilmeisesti 9:lle on porukka mennyt sitten. Joo. This is Charlie 10 to all squads. You will push through objective 9 all the way to Tango 1. We will not stop on the way. And we will clear all the enemies in the area. 200 feet. 10, 10. Objective 9 is secured. Mikäs teillä kesti tulla tänne näin pitkään? Then copy. Mä oon ollut täällä jo ainakin minuutin. Pushing forward all the way to Tango 1. I'll copy. Loud and clear, Tango 1. Break. Are the contacts to the south of Bravo 9? Hostile. Vittu kun ei oo PKM ja tai jotain kunnon kove konekiväreä tuolta ammukseen. Then unknown at this time. Sun pitää Bummeri varmaan heittää se radio pois. Joo niin täyt. Joo, no että mulla päällä paljon mitään, niin mä osaan ne mahtuun. 1, this is 10. 1. 10, your task is to take Tango 2 and the crossroads in the area. I'll copy. Tango 2 and the crossroads. Copy. We are now at the radio mast. 10 copies. Savu ja kanssani voidaan liikkua tuolla. Bummeri, Bummeri. Splinttejä löytyy kanssa ja morfiini ja lääkintötarvikkeita. Bummeri tavoitteena on nyt sit Tango 2. Ready to advance on the minute by the coastal. Sen copy. Sinisellä kans Tango 2 ollaan menossa. Squad 3, your cat is to clear the Tango 1 area. Olikos meidän KK-miehellä jokin väärin? Oli jo. Haluut sä liippaa, täällä ihan helvetistä. Tulkaa täydentään tästä ammuksia, täällä on paljon. Onko punainen valmis? This is 7, no friendlies at wow. Objective 9, bravo. At least the south of it. Onsi Bummeri, me mennään jo. Juu. Joo. Punainen partio tänne minun perään, kiitos. Charlie 10 and Charlie 3, this is Charlie 2. We have enemy fire position at the other side of the fort. Somewhere in the... nearby the November 9. 10 copies, enemy position at November 9. November 9 kuulemma vihollit. We will have first troops on the harbor and... Onko mies 4 tää? Olisko se lähtenyt tonne bestiin? No niin, skippeä, unohdetaan sitä, se löytää meidät kyllä sit. Tule! Mulla että se kuoli. Tai sillä katos sinkoina. Ootteko valmiina, pojat? Jos sininen pystyy tukemaan, niin se on jees, mistä nyt mennään? Do you know where Charlie 2 is? I can ask.
Yeah. Charlie 10, thanks. This is 1. 10. You know where Charlie 2 is? Charlie 2 is at Tango 1. I mean Tango 2. Charlie, it's Tango 1, so it's southwest of here, near the dock. Okay, thanks a lot. Charlie 2 in contact with enemy at Tango 1. Close quarters battle. Taas kuollut aika hyvin. Ai kaikki? Joo, aika lailla. Niin ehkä okay. Pari taas päästä eteen saatte muut kuollut. Just. Bummeri ainakin kuoli jos. Bummeri ja Skipi ja... Mihin ne kuoli? Tähän talon ympärinen ammattilta. Talo kylästä. Okei. Okay. Siellä pitäisi olla omia tuolla etuoikeilla ja taloilla. Joo. Vähän savuttelen tässä. Onko tää ykkösen miehi elossa missään? Tango 2 under control. Negative, my squad got killed south of the radio mast on the road. I am now at 1+1 strength. 10 copies. Tästä ei niinku päästä niinku. Charlie 2 and 3, this is 10, what is your status? Otetaan tonne norttiin ja kierretään tuolta rannan kautta. Charlie 2, Charlie 10. Perinteinen taisteluväsymys, kun tullaan niinku kohteelle ja rynnitään vaan niinku päättämät kannat. Charlie 2, Charlie 10. Yrjyne. Joo. Mennään tuot rannan kautta. Pääsisikään tonne ihan niinku alas veden ääneen. Tuosta taempaa pääsee. Joo. Se ei pääse kuule. Tai ei pääse. Mä en ainakaan löytänyt mitään muuta merkeitä. Mut osataanhan me uija. Ei totta. Tässä yhtään veteen, niin muuttuu vaan jalaan. Kokeillaan. Mä olisin kyllä aika paljon uimista. Voinko mä hukkua, jos mä menen uimaan? Kokeillaan. Mä
tässähän piti saappaiden kastu kuitenkin. Joo, niin tosi. Saappaas märähtää. Kukaan ei arvoa tätä liikettä. Rinteinen. Scary out there. Yeah. Cypher. Yeah. No. What the hell are you doing? Just be careful. We're scared of the mortars. So. We're currently got a FOB set up in one of the containers. Oh. Yeah, now. Yeah, you see, I think the guy just got shot on the other. We have a FOB set up in one of the containers. Me and Nara, we're guarding it. Yeah, good job, good job. No, don't go out, it's scary. Come back. Come on, shots, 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 get down, shots. Yeah. They missed your head by like 2 millimeters. I wanna stay here. Appearing. Come back. Are you in the other? Oh, you set up another. Yeah. No, you're gonna die. Yeah, maybe now. We're getting shots. Oh. Close to us. That's the one. That's where I was. If he wasn't before, he should be now. Red Sun? I don't know what you guys are doing. Ten, this is one. Ten. My one plus one squad is now at Tango one. Set up there. There was somebody outside here, friendly. Ten copies. Try to maintain the crossroads for now. We are trying to reassemble the platoon. We are not in contact with Charlie 2 and 3 lead at this point. My guess is that they are completely combat ineffective. There are a couple of friendly stragglers here with me. Oh yeah. Ten copies. Take charge of those guys and just set up the security at Tango 2 crossroads. From Charlie, that is. Copy. There were some more of it. Friendlies to you southeast. Yeah. Nyt on saatiin talo, kaksi kärkiä. Okei. Siltä, joo, siitä. Okei, keikka. Talosta vielä oikealla on kivimäen päällä sen takkaan. Do you know where the rest of Charlie 2 is? Yeah. Oh, I'm the only one left from Charlie 3 apart from Bells. Yeah, actually, no, he's disconnected by now. Never mind. You can join Charlie 1. Hyvä konsekki. Watch out. How many belts do you have? Sorry? How many belts? Belts? Belts, ammo. Oh, I have 4 left and 1 in the gun. Roger. Whoa! Väyrynätkö hengessä?
Charlie 10, Charlie 15. Väyrin, ootko hengissä? Hyvä. Charlie 10. All troops have control over T1 and Tango 2. Only scattered own troops under constant small arms and RPG fire. 10 copies. Tango kutosella on omia. Ampui ilmeisesti meitä. Jostain kiertää sinne savun pois. No, siellä on nyt savun täällä. No, yritä. Minne? Tango 8 on meidän tavoite, eli tuon joen yli pitäis päästä. Että niinku ette heilattaa. Näet ne jokeen. Charlie 3, anyone that's net, radio check.
vihollista. Vihollista on takana. What the fuck? Wait. Loggy. Charlie 10, Charlie 3, Master Driver. Mun lakaa niin paljon, että mä osun kehenkään. Mä ammuin jo metrin päästä tyyppiä lippua. I cannot hit you with this lag. I think you should be dead by now. Onko servo sun hajottaa? Joo, servo on varmaan kaatunut eten. Täällä juoksee nyt vihollisia meidän seasia, ei niitä pysty ampumaan. Mm.